Moi, mun nimi on Samsa Kurri. Nyt ollaan Asuksen Computex-osastolla. Käydään katsomassa vähän, mitä Computex-uutuksia Asukselta löytyy tänä vuonna. No niin, Asuksen ROG Asot Extreme, ja tosiaan sama formaatti kuin aikaisemmin, mutta Extreme lisänimellä. Nyt täällä on hiilikuidusta muun muassa kytkinlevy ja aika paljon järeempi tää rakenne noin yleisesti. Tän näppäimistön erikoisuus löytyy täältä pohjasta. Täältä lähtee jostain, en tiedä kyllä mistä. Sitä tää lähtee pois. Siinä on nuoli. Ah, okei, thanks. Lähtee nuoli tossa pois. Täällä on tämmönen kytkin, missä tosiaan saa gasket mountin päälle tai pois päältä. Elikkä nyt jos tätä testaan, niin tosiaan tää menee alaspäin tää piirilevy. Eli on vähän semmoista tuntumaa. Ja sit tosiaan kun tätä kytkintä vaihdetaan tuolta noin, niin tää muuttuu täysin solidiksi tää pohja, eli ei ainakaan niinku periksi. Sit tässä tulee mukana tämmönen rannetuki ja sitten toi... Sitten löytyy uutuutena täältä vähän tämmösiä magneettikorokkeita, niin saa vähän kulmaa säädettyä. Vangat on näppäimistö, tosiaan vähän tämmöstä ehkä kulmikkaampaa ja järeempää, ekstriimienkisempää koristelua. Toi OLED-näyttö löytyy edelleen tuolta ylänurkasta ja toi säätönappi. Alkuperäinen osoitti maksaa 279 euroa, joten tän hinta nyt oletettavasti reilusti tulee olemaan päälle 300 euroa. Sitten ROG Harpe Ace Extreme hiiri. Tää on tosiaan tämmönen hiilikuitu, pinnotettu, paino 47 grammaa ja oliko Gorilla Glass 3:sta nää tassut täällä alla? No eikä vaan pinnotettu, vaan ymmärtäisin koko kuoret hiilikuitua. Joo. Se kansiosa. Ihan tyylikkään näköinen. Kyllä. Ja tosiaan 47 grammanen, niin se rupeaa olemaan oikeastaan aika kevyt. Joo. Sitten vielä uudet langattomat ROG Delta 2 kuulokkeet. Näissä nyt tosiaan metallirakennetta vähän enemmän ja koko on ehkä semmonen vähän pienempi mitä aikaisempi, vähän sirompi. Myös mikrofonia on yritetty parantaa. Otetaan pieni. Esillä on myös Intelin seuraava sukupolven Arrow Lake emolevy, eli oletettavasti tulemaan Z890. Täällä ei nyt vielä lue vasta kuin Next Generation Intel Motherboard, eli uusi prosessorikanta, oliko LGA 1851. Ja sitten tosiaan aika lailla on ROG-maisesti tätä emolevyn pintaa peitetty. Ja emolevyn liittymät tosiaan takapuolella sitten piirilevyä. Sitten Asuksen uusi Wifi 7 reititin ROG Rapture GT8E9. 18 000, niin on kyllä julman kokoinen laite. 8 antennia ja näiden antennien koko nyt taitaa olla vähintään liioteltu. Täällä myös näkyy vähän ikkunan takaisin jäähdytyssiiliä tämmöiselle reitittimelle. Ja tästä takaa tosiaan näkyy vielä purettuna, miltä toi sisusta näyttää toi jäähdytysprofiili. Siellä on aika isot jäähdytysprofiilit jo reitittimessäkin tuommoisessa Wifi 7 purkissa. No niin, sitten täältä löytyy myös Asuksen uusi ROG Ally X. Ja tosiaan tähän tuli juuri nyt sitten päivitettynä ennakkotilat. Ja myyntiin taitaa tulla heinäkuussa 949. Tässä nyt sitten tuplattu akku koko, sitten on vähän ergonomiaa paranneltu liipasinten suhteen, joystickit on taidettu uudistaa ja sitten sisältä on rautaa päivitetty. Siellä on muun muassa keskusmuistia nyt enemmän, taisi olla 16 gigan sijaan 24 gigatavua ja se on nopeampaa vielä 7500 nopeudella toimivaa. Samoin tallennustila on tuplattu, 512 gigaa, niin taidettu tuplata teraseen. Laitteen painohan on tosiaan tainnut vähän nousta jostain 600 grammasta noin 670 grammaa. Aika lailla tää nyt hyvin lähellä, tää on sitä alkuperäistäkin, mutta tosiaan vähän premiumimpi malli. Näyttö on edelleen sama ja edelleen on käytössä se AMD sama järjestelmäpiiri. Eikö se ollut näin, että Asuksella on tarkoitus myöskin tuoda tää rinnalle niiden aikaisempien malleja, että tää ei varsinaisesti korvaa niitä edellisiä, vaan ei. Tulee siihen malliston yläpäähän. Joo, ja samoin liitännät sitten täällä on vaihto, eli täällä on nyt se Thunderbolt 4 liittimiä USB-C:llä. No niin, Asuksen pelikannettavat on käytännössä kaikki päivittynyt tällä AMD:n uudella Strixpoint koodinimellisellä Zen 5 arkkitehtuuri Ryzen 9 tai Ryzen AI 9 OX370 prosessorilla ja variantit sitten vähän alaspäin siitäkin. Eli tosiaan tämä ROG Zephyrus G16 on nyt se peli lippulaivamalli, mutta samalla myös Tuffia, Zenbookia, ProArt ja VivoBook-mallistot on päivittynyt näillä AMD Strixpoint prosessoreilla. Sitten tosiaan löytyy tämä sama ROG
Zephyrus G16, mutta Intelin Meteor Lake Ultra 9 prosessorilla. Eli kuluttajan täytyy olla tarkkana kannettavaa ostaessaan. Samat kuoret, mutta eri prosessorin sisuksissa. AMD TrixPointia löytyy myös tästä Tuffi-sarjalaisesta, eli Gaming A16 mallista. Ja tästähän oli tosiaan 16-tuumainen ja sitten 14-tuumainen. Ja se 14-tuumainen taas olla uuteen runkoon perustuva. Joo, eli tämä 14-tuumainen on nyt tässä Tuffi-mallistossa ihan uusi tuote. Eli aikaisemmin ei ole Tuffia näin pienenä saanut. Joo, ja tosiaan tällä AMDn uudella prosessorilla sisuksissa. Joo. Sehän tässä oli erona tuon isompaan, että tuossa isommassa on 4070 sisällä. Tässä on 4060. Ja tämän kokonais TDP-arvo taisi olla 110 wattia, ja oli 175 wattia tuo isompi. Että pienempiin kuoriin, kun laitetaan koneen, niin luonnollisesti jäähdytys, niin teho ei ole käytettävissä yhtä paljon. Asuksen osastolta löytyy Tuffi-sarjaan sitten noille uusille Ryzen 9000-sarjan prosessoreille suunnattu edelleen kuitenkin AM5-kantainen emolevy. Ei ole näköjään tarkkaa mallinimeä, mutta siis virallinen tuki tosiaan noille AMDn uusille työpöytäprosessoreille. Asukset ZenBook S16 on nyt sitten tosiaan näiden ultrabookien lippulaiva. 1,1 senttiä on vaan tosiaan tässä paksuutta ja perustuu tosiaan tähän AMDn uuteen Ryzen AI 9HX370 Strixpoint prosessoriin. Tässä on nyt tuommoinen Asuksen Seraluminium keraaminen pinnoite tässä alumiinin pinnassa, että sen pitäisi kestää vähän paremmin naarmuja sun muuta. Tämä on ollut jo aikaisemmassa sukupolvessa, mutta sitä ilmeisesti vielä parannettu. Ja sitten ovat myös taiteille tuommoiset erikoiset jäähdytysaukot tuohon koneen päälle. Asus on nyt tosiaan tuonut tämän ProArt-sarjan kannettaviin. Aika lailla koko mallisto löytyy näitä ProArtteja, tämmöinen musta teema, uusimmat prosessorit sisuksissa. Ja nämähän nyt perustuu varsinkin tämä lippulaivamalli tuohon Zephyrus-sarjaan. Kyllä, ja myöskin pienempi, ja sen lisäksi tuossa on tablettityyppinen malli, niin ne perustuu myöskin Asuksen ROG-malleihin. Eli tässä on nyt ensimmäinen tosiaan tämmöinen tabletti ProArt-sarja. Ja sitten oli tämä ProArt 16, eli tämä on nyt sillä AMD-prosessorilla, tämä on lippulaivamalli, tämä ProArt P16. RTX 4070 erillisnäyttö. Kyllä. Ja tämä perustuu nyt siihen Zephyrus-runkoon, mutta mustalla teemalla ja ProArt-leimoilla. Ja tosiaan ProArtista löytyy tuonne perinteinenkin läppäri sitten pienemmässä 13 tuuman koossa, ja siellä myöskin toi Ryzen AI 9HX370 ja RTX 4070 erillisnäyttö sisällä. No niin, semmonen oli katsaus Asukseen 2024 Computex-tarjontaan ja uutuustuotteisiin. Ei muuta kuin seuraavalle Computex-aiheiselle videolle. Moro!